Maailman halvin dupi! Kuka siellä, Poppe? No en mä tiiä! Toivottavasti ei murtovaras, sillä muuten... Ja tämän kirjan omistaa... Näkymätön mies! Taas turha sivu. No niin, Puppe, joku taitaa koputtaa oveen! Älä helvetistä mene avaamaan sun verovirastosta! Mä haluan, että me mennään sun sillalle. Minä vaan ei. Aa, tää oli se mutsi. No, hyvä, kun on mitään. Faija ja mutsi ihan samanäköisiä, mutta... No, niin. Jumakunnilla on iso pöytä, mutta mehän ei edes käytä pöytää. Kop, kop, ovi auki, saatana! En mä uskalla apua! Apusta oven! Moi Puppe! Voinko mä tulla leikkimään? Mene vittu saa! Mene vittu! No voi vittu, mä kävelen tänne koko matkan! Sitten yhtäkin random apina ja krokotiili! Minä kannan tämmöistä omenaa, missä on hyi saatanen kuin munakarva! Ja että Puppe ja toverukset olisivat päässeet salaiseen huumeluolaan klubiin, niin on ne kemmätti ja helvetti, niin he joutuivat vastaamaan salaiseen kysymykseen. Jos on tulossa 4 hengen poppossa, niin jokaisella täytyy olla erilainen kyrpä, muuten ei pääse sisään. Voi harmi! No muuta löytyy paskanen! Multa löytyy pieni sininen smurfi. Multa löytyy kunnan soikea. Ja minulla on niisa, että se ei mahdota rooto. No sitten kaikki, tervetuloa. Koulu alkaa. Ja koulu Kuka siellä, Puppe? Mutta on taas tää koulustori. Ihan paskaa. Kato, minä pystyn siirtämään minun ruskeuttani tähän laatikkoon. Hei, kirjakin nauraa mukaan. Yeah, hyvä kirja, mä tykkään susta. Puppe tietää, kuka on leikkimökissä. No, onko se kertoo meillekin, Puppe? Minä en kerro. Minä vien tämän tietoni kanssani hautaan. No ei oo kovin niinku vaikea arvattavissa. Kenellä on sininen jätti perse? Kurn. Kuka helvetti sanoo kurn? Nyt pitää mennä heti kurkkaan. Sammakko. Se on kuules ribit tai... Blö. Siellä on myös kala ja lintukin tittapoo kattomassa siinä. Ei saa vaan niinku, että oi, minkä te sivu, oi, katsotaan, oi, ihanaa sammakko. Täällä on kilpikonnakin! Sulla oli mun lammikka, mutta toi... Miau! Kurmiau! Kuka on korissa? Ai, nyt tulee tulipalo. Missä moi? Ja hyi helvetti, sammakot hyökkäät niinku siinä Mr. Bean animaatiosarja yhdessä jaksossa! Piip, oi mun känny. Eiku, mikä täällä? Eihä oikeesti hiiri, piip! Minä pistän morsetusta eteenpäin, me hyökätään ja palataan tää talo. No voi helvetti. Tää mun pitää muuten kattokaa. Joko Pupen mukissa on ihan saaketinmoinen iso reikä, että tää näkyy mattoa. Tai sitten värittäjä vaan silleen lilililili. No joo, pistä vaan tonne nopeesti. Tai sitten Puppe. Pupen perhe on niin kähetty, Puppe joutuu syömään yrjöä. Tai sitten hernekeittoa. Kvaak, onko se aku? Sitten vaan päätynyt ja oi, hieno immersio. Sinä alikehittynyt olento. Blitz Blats, kuka on kylvissä? No hyi Puppe, ei saa mennä katto, kun toiset on kylvissä. Paitsi jos tää on oma kämpä, niin sitten... Mikä on? Lälälälälälä, tuutko kylpyyn poika? Vaan jos mä saan tuon sun hieno hatun. Kattokaa, minä olen tyylitajuuden kuningas! Oliko sinulla hauska päivä, Puppe? Miksi mä oon manne? En tiedä, mut hullut jalkalihakset. Saaketti mä hyppään 5 metriä ilmaa. Vuh, tosi hauska. Mitä? Puppe on koira? Mitä? No oli kyllä tosi kiva, käytiin koulus ja kaikessa etittiin. Tää oli niinku tuplasti paksempi kuin monet tarinat. Tää oli ihan saaketin hyvä story. Oli kaikkea sisältöä ja... Faija, mikä sulla on? Mun leukalun meni paskaks, auta mua! Ja niin päättyy Puppe. Taas tämä hyvä ruutu. Ja niin päättyy hyi veri. Vai onks tää pinkkiä, mä tiedän miltä näyttää. Ja niin päättyy. Kuka siellä, Puppe? Mutta mitkä ovat Pupen, no en mä linnulle kekkaa, Pupen viimeiset sanat. Mä taitan mun niskat. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon tai hyppäsitte tänne loppuun saakka. Jos tykkäsitte, niin mut tilatkaa. Tai sitten unohtakaa. Eipä mulla muuta